Tervetuloa kanavalle. Mulla piti olla Petterin kanssa, eli Petteri Kallosen kanssa Perniöstä. Palaveri tässä kalluppien yhteydessä, ja Petteri on nyt ö, harjoittelemassa ilmeisesti yhtä näytelmää, niin ei päässyt paikalle, mutta kommentoin niin pikaisesti tuota, näitä. Are you listening? Damn. Uh. Yleen viimeisiä kallup -tuloksia. eli toisin sanoen tänä aamuna, aamuna tuota, tuli kallup ja, ja, siinä, siinä ä, Alexander Stupp johtaa 27 prosentilla, ja toisena on Pekka Haavisto 23 prosenttia, ja Jussi Hallaho 18 prosenttia. Jussi Hallaho on tehnyt kovan nousun ainakin joulukuusta, mutta sitten mikä mua hämmästytti, niin myöskin Olli Rehn on noussut pari prosenttiyksikköä, ja sitä mä hiukan ihmettelen, luulen, että se ei ehkä pitkän päälle paikkansa pidä. Ja sitten tuota, muita, mitä katsotaan, niin Lee Andersson on ottanut, itse, ottanut tätä Jutta Urpilaiselta pari prosenttiyksikköä ja on seitsemäs prosentissa ja Urpilainen taas itse 5 prosentissa. Aaltolla on siellä 3-4 prosentin ollut koko ajan sen jälkeen, kun järkevästi ruvettiin näitä kalluppeja tekemään ja sarjessa, eli nyt 3 prosenttia, sarjessa ja 2 prosenttia, Harri Harkimo 1 prosenttia, joskus ollut 2 prosenttia. Mutta tämmöiset tilanteet, ja sitten jos mietitään sitä, että jos esimerkiksi Stup ja Haavisto lähtisivät toiselle kierrokselle, niin tämän hetken tämän kallupin perusteella niin Stup voittaisi 59 41 Haaviston ja sitten jos hallaho on vastaehdokkaana, tämä on mahdollista kyllä viime hetken tilanteesta, niin siinä tapauksessa stop voittaisi 75 prosenttia vastaan 25 prosenttia ja Reen, jota en usko, että millään pystyy pääsemään toiselle kierrokselle, niin suhde olisi 59 41 Stupin hyväksi. Jos taas Haavisto ja halla vastakkain, niin Haavisto voittaa 63-37. Ja taas jos Reen ja halla olisi vastakkain, niin Reen voittaa 72 28. Ja jos Reen ja Haavisto olisi vastakkain, niin 51, 49 prosenttia Haavisto voittaisi. Mä luulen, että jos näin hullu tilanne tulisi, niin mä äänestäisin Haavistoa Reenin sijasta. Mutta hei, mielenkiintoiset vaalit tulossa ja tota, pistäkääpä kommenttia alle. Ja voin sanoa, että olen jo äänestänyt ja äänestin tietysti numeroa kahdeksan, eli Alexander Stubia, joka on minun mielestäni aivan loistava ehdokas. Ja kuuden vuoden kuluttua niin varmaan ei tarvitse juuri kunnolla edes vaalia järjestää, kun Stubb menee toiselle kerrokselle heittämällä, siis toiselle kaudelle heittämällä tarkoitin. Ja tuota, voitte tietysti olla eri mieltä. Mulla on paljon mun seuraajissa niin perussuomalaisia, näin mä olen ymmärtänyt. Alaa tuota, Alaho on tosi fiksu kaveri, kaikki eivät hänestä hirveästi pidä, Ö, mutta tuota, teistä on istunut eduskunnan lehtereillä yhtä aikaa Jussi Hallahon kanssa. Mm, täällä minä viittaan, minä olen istunut. Ei juteltu tosin, kyllähän ilmeisesti yllättäen sinne ihan mun melkein viereen, nyt ihan vieressä istunut, mutta tuota, sinällään hei, mä kommentoin sen verran tähän loppuun vielä, että että tuota, tämä on yllättävän tasasta ollut tämä ää, niin vaalitaistelu ja hyvin siistiä sinällään. Ja tuota, ei ole pahaa sanottavaa kenestäkään. Olli Renia, mä nyt en mielelläni äänestäisi enkä tukkaa äänestämään, jos niin kummallinen tilanne tulisi. Mutta tuota, ää, noin ulkopoliittisilta kantilta niin kaikki on kääntynyt vähän niin kuin tänne oikealle laidalle, eli NATOn suuntaan, EUn suuntaan. Jussi halla ei puhu mitään pahaa EU-sta, kuten perussuomalaisten perusporukka puhuu. Trumpistakaan ei juuri puhuta pahaa, koska Trumpista saattaa tulla seuraava USA-presidentti, mitä mä en sinällään ymmärrä ollenkaan. Perussuomalaisista varmaan 6-70 prosenttia kannattaa Trumpia, siis jos olisi niin vaali, vaali, tuota, vaali suomalaiset voivat siellä äänestää niin kummallista kuin se on, mun mielestä aivan käsittämätöntä soopaa, että toinen voi haukkua siellä pystyyn ja kanaaivoksi sanoa tätä, tätä naisehdokasta, joka hänellä on vastasi siellä. Se on ihan käsittämätöntä. Mun mielestä siinä USA-tyyliin pitäisi olla oike, oikeuteen mennä ja haastaa Trump ja pistää hänet vaalikelvottomaksi tuommoisista lauseista. Ja varmaan moni perussuomalainen ja perussuomalaisia kannattava on minun mielestä minua, minusta tai eri mieltä kuin minä. Ei se mitään, olkaa eri mieltä. Mä tota, en yhtään ihmettele, että Trump valittaisi presidentiksi Bidenin ohi, mutta tota, saa nähdä. Jos Biden, ei, Trumpia ei valita, niin siinä tapauksessa Trump aloittaa taas hirveän sodan, että taas ryöstettiin häneltä vaalit, mitä ei oikeasti ole tapahtunut. Se on ihan täyttä puppua ja, ja niin edelleen. Mutta hei, kiitos kaikille, jotka katsoivat tähän mennessä. Ja tuota, mä itse siirryn katsomaan tota Yleen vaalitenttiä, joka jatkuu tuonne ilta myöhään asti tänään. Ja pistän tämän tässä sitten varmaan tänään tai huomenna. Aamulla liikkeelle eli nettiin. Kiitoksia ja palataan taas uudelleen. Moi!